haluaisin luovuttaa sinulle tästä sinun menestyskappaleestasi Ryysyranta yhden kultalevyn. Kiitoksia, kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Äänihallitus julistanut tämän Antti Yri Hammarbergin omistaman Hattulankunnan Mierolan kylässä sijaitsevan Ryysyranta-nimisen tilan rekisteröinyt 10 ylös 47 ulos mitatuksi. Tarjouksia vaan. Tätä 53 000. No niin. Ei sitä tarvitse säikähtää, kyllä siihen voi yli vielä vähän mennä, niin kyllä pankki putoo pelistä sitten. 153 000 toinen. Noin, ja multa jäi kotia vahingossa, mutta mä lyön tällä sitten. 153 000. 153 500. Kai ne kaikki on kuulleet siellä takanakin, että 153 500 on tarjottu. 153 500, siis ensimmäinen, toinen ja 153 500 kolmas kerta. Pankin johtajalta loppui varmaan valta, tai rahat ne jäi hopealle kumminkin. Jatkui kilpareilu, vasarakin heilu, ja rahamiehet huutelivat rohkeimmin. Vielä päälle tonni, niin no pankin onni, sai kassan kautta omiansa myöhemmin. Vallesmanni leikki, niin kuin helppo Heikki, sai esiintyä yleisölle kerrankin. Juhlat alkoi jämerästi, vallesmanni vakaa, köyhä kansa ihmetellen kurkisteli takaa. Kun rikkaat nosti rintaa ja kohotteli hintaa, ja Ryysyrantaa pakkohuuton kaupattiin. Monen kantti taikka loppui lantti, no kilpa jatkui entistäkin hurjemmin. Kyllä luisti juttu, kilpaa johti tuttu, no oman kunnan poika hyvä kumminkin. Loppu vihdoin koitti, paras kilvan voitti, ja voittajalle tietenkin myös hurrattiin. Ryysyranta meni, niin ja viimeiseni, no kerranhan se riipaisi, taas naurettiin. Juhlat alkoi jämerästi, vallesmanni vakaa, köyhä kansa ihmetellen kurkisteli takaa. Kun rikkaat nosti rintaa ja kohotteli hintaa, ja Ryysyrantaa pakkohuuto kaupattiin. Ja ilmassa oli suuren urheilujuhlan tuntua.